No niin, jatketaanpas lakkojen esittelyllä. Tällä kertaa vuorossa Glampolis. Ja voisin samaan lykätä vielä Picturepolishinkin lakat. Aloitetaan Glampolisilla. Warlock. Zap. Bellatrix. Sunrise over sea. Don't rain on my parade. Defying gravity. Tämä lakka on siis violetti, mutta kamera vähän vääristää. Wicked. Don't stop bleeding. Tuossa on nimilapussa on kirjoitusvirhe. Ja sitten viimeisenä. Without love. Sitten Picturepolishit. Citrus. Mardi Gras. Kun kamera ei tarkenna. Orbit. Holiday. Lollipop. Blocker. Taas suomalaista blokkeri. Rocky. Storm. Columbia. Splash. Seattle. Ja viimeisenä Ariel's Tale.